Siellä katsellaan johonkin tulevaisuuteen. Mutta tämä kappale, minkä minä valitsin tämän iltaisen esitykseen, on kulkenut mun mukana jo jonkun tovin. Ja tämähän on Johanna Kurkelan alulle laittama, mutta minä olen oman tulkintani antanut edesmenneelle serkulleni, joka oli niin kuin prinsessa. Hän ei ollut mitenkään ilkeä, vaan hän oli aina niin hyvä sydäminen ja kiltti, että hän antoi aina vähästään muille ja hän halusi, että kaikilla muilla on hyvä olla. Ja tämä laulu, minkä minä esitän, on Johanna Kurkelan Prinsessalle. Kiitos. Kello alkaa näyttää
taas sitä laatua, että kohta mennään kahville. Mutta ennen kuin mennään kahville, niin pyydetään tämä meidän illan renki laulamaan omaa kappaleensa ja hän on Kaukosuntio.